tervetuloa tähän iltapäivän viimeisiin hetkiin. Ja varmasti kuulette ja näettekin, että saatiin se ennustettu sade tänne. Kyllä se vähän jyrisikin tuossa, mutta ei salamoonu, mutta jyrisi kyllä kovasti. Ennen kuin se nyt sitten 5 minuuttia sitten laiko pikkuisen ripsiä vettä. Melkein voisi sanoa, että voi kun aina sataa. Onhan tässä satanut muutamana päivänä, mutta silti on 27 astetta vielä lämmintä. Jos mä istun terassilla, selettiin boksereisi pukeutuneena ja tämä kummempaa vaatetusta, koska mulla ei ole vissiin ollut 3 päivää päällä. Tuosta naapurista hakenut jäitä, tuosta suoraan tuosta edestä, niin sillä on siinä jäitä. Siitä jäitä mä oon hakenut, en ole sen kauempana tästä käynyt. Ja jyrätään kaiken aikaa tulla. Nyt kyllä pikkuuden välähti tuossa, että se saattaa olla, että se rupeaa oikein kunnollakin vielä räppäämään sitä vettä tähän. Ei sitä nyt tarttisi enää tulla, mutta sitä vain tulee, vaikka ei tarttisikaan. Täällä on vähän se tilanne niin, että tuo riisisato alkaa olla aika mennä miinuksen puolelle, että jos ei keli yhtään tästä kuiva. Periaatteessa sadekauden pitää olla jo elettyä aikaa. Mutta se on aina vähän vaihtelee nämä keli. Tuo tässä pitää kaikista koviten ääntä tuossa välillä. Tuo on niin kuin jälkeenpäin laitettu tuo kirjava kattoosa tuohon. Tähän tuli niin paljon vettä aina. Niin tuohon joku paikallinen peltiseppä tuolla sen hakemuksen tehnyt. Ja se pitää jumalatonta ääntä. Siinä melkein siitä kuulee, melkein pienenkin vesisateen kuulee tuolla tuosta. No, mutta ei tässä mitään tämän kummempia. Minä jatkan tämän säätilan tarkkailua ja kurottelen tässä pikkuhiljaa heinettä tulevaksi pöytään. Ja tuossa justiin Tipin kanssa käytiin vähän viestittelyä tuossa, niin ylihuomenna lähdetään sitten tämän porukan kanssa sinne Chaamiin ja nämä ovat sitten päin yhden yön siellä ja sitten mä jään sinne melkein 8 viikoksi yksin. Ja oliko se niin, että Tipi tulee siinä puolikuussa sinne sitten. All right, mutta ei tästä tämän kummempia. Hyvää päivän jatkoa sinne ja kaikkia muuta mukavaa.